Politiikan vuosihan alkaa olla paketissa ja tiistaina eduskunta hyväksyi ensi vuoden budjetin ja sen vastuuministeri on tietenkin tämä nainen, perussuomalaisten valtiovarainministeri ja maustetyttöjen kadonnut kolmas jäsen, Riikka Purra. Kyllä, syksystä astihan on tiedetty, että Purran budjettiin tulee hyvin laajasti leikkauksia paitsi sosiaaliturvaan, niin myös eri puolille yhteiskuntaan. Mutta samana päivänä, kun budjetti hyväksyttiin, niin uutisissa pohdittiin jo tulevia säästötoimia. Tarvitsemme sekä selviä menoleikkauksia että nähdäkseni myös verotuksellisia ratkaisuja. Kokonaisveroaste on laskemassa vaalikauden aikana 3%. Mitä siellä eduskunnassa oikein tapahtuu? Siis, pystyykö te näyttämään ton uudelleen ton? Se on Anna-Maja Henriksson, eli se on RKP:n eduskuntaryhmä, joka tanssii joulukuusen ympärillä. Siis eduskunnassa tehdään isot leikkaukset ja samaan aikaan RKP vetää käytävillä reeveraska rööverissen. Reeveraska, saammehan leikata sulta kaiken. Siis, mutta ehkä RKP harjoittaa tuossa hyvän tekeväisyyttä. Kato, kun kaikilla perheillä ei ole varaa viettää joulua, niin RKP tekee sen niiden puolesta. Okei, siis takaisin tuohon budjettiin. Ehkä eniten tässä Purran budjetissa on pitkin syksyä puhuttanut sen rajut leikkaukset sosiaaliturvaan. Asiantuntijoiden mukaan leikkausten yhteisvaikutukset ovat pienituloisimmille valtavia ja päällekkäisiä. Eli perussuomalaisen ministerin johdolla tehtiin siis aika kokoomuslainen budjetti, jossa leikataan kaikkein pienituloisimmilta. Vaikka ennen vaaleja Purra väitti ihan päinvastasta. Esimerkiksi se, mistä aiotaan leikata. Perussuomalaisten erot muun muassa kokoomukseen, joka haluaa leikata pienituloisten etuuksista. Se ei meille käy. Eli pienituloisten leikkaaminen ei teille käy, mutta nyt kuitenkin leikkasitte. Siis ennen vaaleja teillä oli hyvin selvää, mistä ei ainakaan leikata, ja sitten leikkaatte just sieltä. No onneksi Purra on valtiovarainministeri, eikä esimerkiksi parturi. Siis voitaisiko leikata vaan ihan täältä sivuilta, mutta päältä ei ollenkaan. Asia selvä. Päältä ei leikata. Ja sit päältä leikataan. Ja sit tulos näyttää joltain tältä. Niin kuin... Mutta ehkä meidän pitää unohtaa se vaalilupauksia antanut Purra, koska meillä on nyt uusi Riikka Purra, joka nähtiin viime lauantaina perussuomalaisten puoluevaltuuston kokouksessa kertomassa, mitä hyvinvointivaltiossa tarvitaan ja mitä ei. Ei, me emme tarvitse saavutettavampia Kelan palveluita ja helpompia tapoja kuitata tilille toimeentulotukea. Me tarvitsemme rotia, järjestystä, vaatimuksia ja velvollisuuksia. Nimenomaan rotia nyt! Nyt ette kuulkaa mieti niitä Riikan vanhoja puheita. Niin kuin siinä suomalaisessa sanalaskussakin sanotaan, sitä rotilla silmää, joka vaalilupauksia muistelee. No joo, mutta jotain kehitystään persussakin on kesän jälkeen tapahtunut. Nimittäin rotu on vaihtunut rotiin. Kyllä. Ja kiinnostavinta tässä on ehkä se, että vaikka tuista leikkaaminen on yleensä mielletty oikeistolaiseksi politiikaksi, niin puheessaan Purra yritti kovasti kiistää tämän. Se, että haluaa suojata ja vaalia veronmaksajan rahoja ja kontrolloida niiden mielivaltaista hassaamista sinne ja tänne, ei ole oikeistolaista. Se ei toki missään nimessä ole vasemmistolaistakaan. Eli ne ei ole oikeistolaisia eikä ne ole vasemmistolaisia, mutta ne pettää lupaukset. Eli meillä on uusi keskustapuolue. Meillä on uusi keskustapuolue. Eli siis perussuomalainen kepu. Eli pepu. Saat mitä tilaat. Ehkä. Mut kyllä tämä Purran budjetti pikkusen oikeistolaiselta kuulostaa, koska leikkausten lisäksi hallitus laskee veroja ja siitä hyötyy eniten rikkaat. Esimerkiksi Suomen Kuvalehden analyysin mukaan suurimmat hyötyjät ovat 14 000 euroa kuussa tienaavat, joille veronalennuksen hyöty on Veronmaksajan keskusliiton mukaan 2116 euroa vuodessa. Ja Kuvalehti laski vielä, että summalla saa jauhelihaa yli 210 kiloa. Okei, mä en tiedä, miksi Suomen Kuvalehden toimittaja halusi havainnollistaa tota just jauhelihalla. Mutta ehkä noita juttuja ei pitäisi kirjoittaa just ennen lounastuntia. Toisaalta haluaisin kyllä nähdä Matti Röngän puoli ysin uutisissa sanomassa, inflaatio on noussut lokakuussa 4,9% eli 3,5 lihapullaan. Mutta mun pointti on siis se, että nyt rikkaat hyötyy samalla kun kaikkein heikoimmilta leikataan. Eli onhan tämä oikeistolainen budjetti. Siis tämä on niin oikeistolainen budjetti, että tästä puuttuu enää se, että joku Björn Wahlroos kehuisi perussuomalaisia, koska
Hetkinen, sori. Ai mitä? Ai oli vai? Okei, eli keskiviikkona tuli uutinen, että Björn Wahlroos kehuu perussuomalaisia. Okei. Siis Riikka, jos Nalle kehuu teidän politiikkaa, niin mä oon valmis lyömään 100 kiloa jauhelihaa vetoa siitä, että se on oikeistolaista. Ja siis ihan oikeesti, Wahlroos sanoi, osa perussuomalaisten johdosta on tänään intellektuelleinta suomalaista poliittista johtoa. Onneksi se sanoi osa, koska ton jälkeen persujen johdosta ainakin Jani Mäkelä joutui googlettaa, että mitä intellektueli tarkoittaa. Ja että jos joku kutsuu mua sellaiseksi, niin onko se kunnianloukkaus jutun paikka ehkä. Mutta näitä hallituksen leikkauksiahan on kritisoitu paljon. Esimerkiksi syksyllä Lastensuojelun keskusliitto totesi, että hallituksen leikkaukset voivat muodostua yhteisvaikutuksiltaan kohtuuttomiksi heikommassa asemassa oleville lapsiperheille. Ja nyt Purra näyttää päättäneen, että hyökkäys on paras puolustus kritiikkiä vastaan. Sen sijaan toinen hallituksen tärkeä hahmo, eli Petteri Orpo, pääministeri ja kahden markan John Travolta, näyttää päättäneen, että väistö on paras puolustus. Nimittäin kun Orpolta kysyttiin A-studiossa lokakuussa suoraan, että aikooko hallitus tehdä jotain niille kohtuuttomille tilanteille, joita ihmisille voi tulla vastaan, niin Orpo vastasi, suora lainaus, todella toivon, että kenellekään ei tule kohtuuttomia tilanteita. Eli Orpo toivo, mutta ei tehnyt mitään. En ehkä ottaisi Orpoa salille varmistamaan, tiedätkö? No mä todella toivon, että sä saat ton 100 kiloa tosta nousemaan, koska muutenhan sulle saattaa tulla aivan kohtuuton tilanne siinä. Että... Mutta tää toivominen tuntuu olevan Orpon juttu, eikä se koske vaan leikkauksia. Esimerkiksi kun Ville Rydman, hallituksen elinkeinoministeri ja suosikkisadun piparkakkupoika, hyökkäsi viikko sitten median kimppuun vertaamalla Helsingin Sanomien toimintaa moottoripyöräjengeihin ja väittämällä jatkuvan lain rikkomisen olevan osa lehden toimintaa, niin odotettiin tietysti, että pääministeri Orpo pistää ministerinsä ruotuun, mutta sen sijaan Petteri päättikin toivoa asioita. Valtioneuvoston jäseneltä kyllä toivon asiallista suhtautumista median työhön. Toivon, että tämä keskustelu täysin päättyisi. Miksi sä toivot siltä jotain? Se on sun hallituksen ministeri, eikä mikään lampun henki. Mutta toivominen on ilmeisesti Orpon lempisana. Nimittäin me ollaan täällä Kovan viikon illassa katsottu Orpon esiintymisiä tämän hallituskauden aikana todella paljon. Ja täytyy sanoa, että Petteri toivoo koko ajan ja kaikenlaista. Niin mä todella toivon, että kenellekään ei tule kohtuutonta tilannetta. Me toivotaan myöskin se, että me pääsemme maaliin siinä, että ne 100 000 työpaikkaa syntyy. Mutta tämä on minun toiveeni ja jokainen tekee omia ratkaisuja. Pitkällä tähtäimellä toivon. Kyllä mä toivon nyt. Niin kuin alussa sanoin, niin mä toivon. Toivon, että... Toivoisin, että kaikki on vakavalla mielellä mukana. Toivon, että... Näiden... Todella toivon sitä. Toivon, että ei näin tapahdukaan. Okei. Mutta nyt meidän suomalaisten pitäisi vaan toivoa, että pääministeri pääsisi yhteiskunnassa vielä joskus sellaiseen asemaan, että sen ei tarvitsisi vaan toivoa, vaan se voisi myös tehdä asioille jotain. Kyllä.